Vai va. Siinä kuulitte, kun poika laulaa No More Monkeys Jumping in the Bed, vai miten se meni? Morjesta, morjes, Ruhki tässä taas. Terve! Me ollaan nyt perjantaissa ja ajateltiin vähän helpottaa tätä arjen ruoanlaittorumpaa. Ja tultiin syömään tämmöselle Nälkälän autogrillille. Tää on siis mulle tuttu jo ihan teinivuosista. Täällä tuli käytyä jo 25 vuotta sitten aika usein hakemassa irtokarkkia ja makkaraperunaa sun muuta. Eli on tuttu klassikkopaikka täällä meidän paikkakunnalla. Ja tuossa on Nikon alkusalaatti, joka kuului siihen ruoka-annokseen. Sit otettiin limuun ja Matin aurajuustoburgerin ranuilla ja sit Niko otti. Ihan pelkkäätömästi munaa. Mutta eikö se ollut se Nälkälän erikoinen? Ole. Nälkälän erikoisen, mihin tulee siis munaa, lihapulli, ranskalaisia, kaikkea. Mä näytän sen annoksen kohta. Mut joo, tultiin syömään, hirveä nälkä. Kun ne lapsetkin tulee tänään, niin alkaa taas semmonen lievä hillitty kaos meidän kotona. Ja mennään sitten jälkeen hakemaan ruokatilaus. Dodii, tässä on aurajuustoburgeri, tää on tosi hyvä. Ja nämä ranut on täällä hyviä. Siinä on Nikon mättöannos. Ja auto meni. Iso auto meni siellä. Toivo katselee, kun menee. Sieltä tulee kuule toi matkailuvaunu. Toivo, matkailuvaunu. Niin. Sieltä tulee. Iso auto. Iso auto. Traktori. Traktori. Kun maalla ollaan, traktori. Toivolla on muuten ihan järkki toi autovaihe. Siis se on niin hulluna autoihin, että siis jos me ollaan niinku just pihalla tai katsellaan keittiöikkunasta, niin koko ajan vaan auto, auto, auto. Sitten mä niinku luettelen sille merkkejä ja kaikkea. Siis se on niinku ihan hulluna kaikkiin traktoreihin ja rekkoihin. Ja sit se on silleen wow. Joo, äiti kertoo sinusta. Kova. Ei se kauhean kova oo, kyllä sä voit sitä melkein syö. Tää on mulle hyvin nää Nälkälän ranut. Kuvaus toi. Kuvaa. Aiku, hän menee sisällä. Mä menin nyt kuulkaa ton panoraamaikkuna hässäkän auki. Saadaan vähän valoa tänne, kun täällä on aika hämärää nyt, kun on noin pilvistä ja rupes sataa vettä taas vaihteeksi. Sieltä se Pete nyt vaan koettelee meitä sen sateensa kanssa koko ajan. Nyt lähdetään hakemaan ruokatilausta Prisman noutolokerosta. Tällä kertaa vähän pienemmät ostokset ja nyt ajetaan nopea kotio, ettei noi pakasteet sulaa. Mä näytän nää kotona tarkemmin. Joo, mennä. Meidän pikku apuri, kun hän haluaa auttaa. Niin. Joo, no. Moi, Roko, sinne laita. Hyvä. Mood. Tässä on meidän miniostokset. En tiedä kuin. Hetkinen, eikö kolme? Kauanko näillä pärjätään? Täällä on puuron kanssa mansikkakeittoa. Sitten on pojille trippimehui, valkosipuli, kurkkua, tomaattimurskaa, kilos pakettia. Sitten on... Oliko se nyt tällä päin, noin jääkaappi? Joo. Punasipulia,
kuohukermaa, sitten on laktoisetonta maitoa, jota Toivokin nyt käyttää, niin sitä on 6 litraa, tavallista oli 5 litraa. Paahtoleipää, tomaattia, kaurahiutaleita, pikahiutaleita. Kananmunia lisää, banaania on 8 kappaletta, 3 pakettia jauhelihaa. Sitten on koululaisille näitä ruokaisampia välipaloja, jos maistuu. Ruisleipää, rukolaa, uusia perunoita, leikkelettä, mozzarellaa, viinirypäleitä, lihapiirakoita, jäävuorisalaattia. Hienosti. Sä oot toivot tosi reipas. Pistetään se tonne isoon jääkaappiin. Sitten tosiaan pakkaseen meni Karjalan piirakoita, sitten ranskalaisia pataattiranuja. Mitähän muuta siinä oli, en mä muista. Ja tosiaan pakastimessa meillä on pappa ja mummun tuomia semmosia ihania Korpelan paneroituja pihvejä. Niin me tehdään siis niitä tuot pakkasesta ja sit ranskalaisia ja tehdään niille semmonen aurajuustokastike. Onko se aurajuusto muuten täällä? On. Oh, joo. Niin aurajuustokastike. No niin, nyt loppuu kaivon päälle. Yes. Jo enää 2 tuntia, kun lapset saapuvat. Ja mä niin tiiän, nyt kun Toivo on nähnyt 2 viikkoon Lassia varsinkaan, niin ai että. Mä niinku näen silmissäni jo, kuinka se ei niinku tiedä, miten päin se olisi. Ihan mahtavaa. Vitsit, mä oon niin happy. Mä mietin tossa kauppareissulla just jotain kivaa pientä menemistä muksujen kanssa. Niin täällä on täällä Sastamalassa semmonen laamakahvila, eli siellä on niinku laamoja nähtävillä ja sit siellä on kahvila. Aika loogista, löytyy myöskin Instagramista. Niin mä mietin, kun on ollut puhetta siitä monta kertaa, että jos menis käymään katsomassa niitä ja sitten samalla voitais kahvitella siinä. Et vaikka huomenna tai yli huomenna, se voisi olla semmonen kiva kesä mini. Reissu. Sitten yksi paikka, missä haluaisin käydä muksien kanssa, olisi tuo Siurossa. Ei Siurossa, kun tuolla... Hetkinen... Otamuskahvilalla. Eli Salmissa on semmoinen Otamuskahvila. Niin siellä voisi käydä joku päivä. Se on tosi nätti paikka. Ja siellä on kanssa kaikkea luontopolkua ja kaikkea tämmöstä ja vissiin hyvät tarjottavatkin, niin voitais käydä sekin testaamassa ehkä. Mä en vaan kestä. Toivo ajo äsken, kun mä olin laittamassa vaatteet vaatekaappiin ja Niko oli siinä niinku vieras lattialla, silleen niinku istu jalat suorana, niin Toivo tulee tollasen mersulla täysillä olohuoneesta meidän makuuhuoneeseen ja se ajo Nikon jalan päältä tolla mersulla. Ja voin kertoa, että se kyllä niinku... Sattuu. Ai täällä on tää toinen mutti, kun äiti ihmetteli, että mä mielestäni kyllä tilasin enemmän kuin 1 purkin. Ja Toivo oli vienyt sen tonne olkkariin. Näin, niitä ruokatarvikkeita saattaa katoilla. Toivo ei saa sillä ajaa jalan päältä. Se sattuu. Niin. Ei saa ajaa jalan päältä. Tekikö kutaa? Oh, mä puhun kameralle, että ihmettelä. Ja asiasta kukkaruukkuun. Hääjutuista sen verran, että ollaan tässä nyt siis tehty vieraslistaa. Se on pientä hiomista vaille valmis. Ja tehtiin semmonen muutos juhlatilaan, että mä peruin yhden jutun. Kun me oltiin varattu tässä juhlapaikassa niin kun se koko setti, niin me jätettiin semmonen yksi juttu siitä varauksesta pois, jolloin me saatiin sitten hintaa pudotettua useampi satanen, koska meidän perse ei kyllä tuu kistämään. Eikä aika. Eikä aika tai mikään muuka. Siis aika liittyen siihen, että siellä olisi ollut siis poreammetta ja kaikkea hienoa saunatilaa ja tommosta. Me todettiin, että me ei tulla ehtiin niin kun käyttää niitä palveluita tuskin ollenkaan,
koska se tulee olemaan tosi pitkä päivä se perjantai, kun pitää koristella ja valmistaa ruokia sun muita, niin meidän ei ole mitään järkeä ottaa sitä. Eli me jätettiin varaukseen pelkästään ne juhlatilat. Ja sit ollaan tota ruokailua mietitty siis ihan päämme puhki. Ja me ollaan nyt vakaasti kääntymässä siihen, että ruuat valmistetaan itse. Kyllä, koska meitä on perheessä ja lähipiirissä siis useampi henkilö, jotka homman handlaa enemmän kuin hyvin. Ja sit täytyy vaan jotkut ulkopuoliset siis palkata sinne niin kun tekemään sen tarjoilutyön, että kukaan vieraista ei joudu niin kun sitä hommaa tekemään, mutta todennäköisesti teemme siis itse porukalla ruuat sinne, eli ei pitopalvelun kautta. Ja voi olla jopa, että tehdään kakutkin itse, koska mulla on käynyt kyllä monta kertaa silleen, että mä oon vaikka tilannut jostain kakun synttäreille tai johonkin muuhun juhlaan, niin se on ollutkin sit vähän pettymys ja kakku on mulle niinku tosi tärkeä siinä juhlassa, että sen pitää niinku oikeesti olla sitten hyvää ja kaikkea. Se ei riitä, että se näyttää hyvältä, vaan sen pitää. Mihin mä nyt jäin oikeesti? Taas meni ajatus ihan poikki. Niin se kakku, niin se ei ole välttämättömyys, että se tulee jostain ulkopuoliselta tekijältä, koska sehän maksaa myöskin siis monta sataa. Ja mitä jos ei se olekaan tarpeeksi hyvää siihen hintaan nähden ja näin poispäin, niin älä ahmi. Äläkä kiipeile, paralisuus. Niin katsotaan. Niin katsotaan, tehtäisikö nekin sitten itse, en tiedä vielä, mutta ruuat joka tapauksessa tehtäneen nyt sitten itse. Juu, ja tosiaan juhlatilan varaukseen tuli se muutos. Ja sitten mulla on tulos haapuun sovitus Niinattaressa Helsingissä. Olen ottanut meille semmosen loungein, missä on niinku tilaa morsiammelle ja kolmelle makutuomarille, eli mun kaasoille. Niin se on semmonen 1,5 tunnin sovitusaika. Hei. Konsultti on niinku siinä auttamassa ja hakee niitä pukuja, mitä voi sitten sovittaa ja kaikkea tämmöstä. Niin se on tässä nyt ihan muutaman viikon päästä. Se on alkanut vähän jännittää. Ja mitäs muuta? No siis paljon on kaikkea. Meillä ei ole vielä kirkkoa ei ole varattuna, että se juhlapaikka on, mutta kirkkoa ei vielä ole. Mut siinä miettimistä mikään olevaa, jos siinä on se veli. Niin se täytyy kysyä. Siihen liittyy monta juttua, siis että mikä kirkko se voisi olla, mutta kyllä meillä on siis yksi ajatus, en mä kerro sitä vielä, mutta on kirkosta kyllä ajatelma. Ei semmonen mikä on tässä keskustassa, vaan se on tuo vähän matkan päässä. Niin se täytyy varata ja myöskin se vihkipappi. Ja mulla ei sitten lähenkö toiveena, ja Nikolle käy enemmän kuin hyvin myöskin tämä, niin olisi toiveena saada sama pappi vihkimään meidät, joka on kastanut Toivon ja sitten siunasi mun isän viimeiselle matkalle, niin se olisi tosi niin kuin ihanaa saada tämä sama henkilö sitten siunaamaan myöskin meidän avioliitto, koska hän on siis tosi, tosi ihana ihminen ja osaa kyllä hommansa hyvin ja näin, niin ihan jo siis pelkästään sen takia. Ja mitäs muuta? No muuta ei oikein. Budjettia ollaan tässä vatuloitu ja sekoiltu. Mä sanoin Nikolle, että nyt pitää oikeasti niinku sillä tapaa. Niin, minäpä sanoin tuossa pari päivää sitten tolle rakkaalleni, että Toivo, että nyt on pakko niinku pikkusen lyödä jarruja lukkoon niinku ton rahan suhteen, koska fakta on se, että me ei tulla millään
saamaan kasaan semmoista rahaa, mitä nyt alkuperäiset suunnitelmat vaatis, eli se juhlapaikan vuokra, se, että meille tulisi pitopalvelu, juhlajuomat, hääpaikan koristelu, hääkuvaus, siis kaikki, morsiuspuku, sulhasenpuku, lastenpuut, kaikki nämä, niin ei ole niinku mitään chanssiäkään, että me saatais niinku niin paljon rahaa, ja lainaottaminen ei tule todellakaan kyseeseen. Se on niinku ihan ehdoton no. Mä en todellakaan ikinä suostuisi ottamaan lainaa häitä varten ja maksamaan sitä korkean koron kerran takaisin. Eli se raha pitää oikeesti niinku säästää ja sitten toteuttaa sen mukaan, miten sitä rahaa on. Mutta toi ruokailu on niinku se suurin yksittäinen rahanmeno siinä. Eli jos meillä olisi pitopalvelu, niin se tulisi työntekijöineen ja tolla vierasmäärällä maksamaan vähintään 3 000. Olisiko 3,5 suurin piirtein. Niin itse tekemällä siinä pystyy säästämään ihan älyttömästi rahaa. Eikä ole kyse pelkästään myöskään säästämisestä, vaan sillä me voidaan niinku tavallaan varmistaa se, koska se on meidän juhla. Siinä juhlistetaan rakkaitten kanssa meidän rakkaustarinaa. Ja kyllä mä haluan, että se on niinku meidän näköistä se touhu ja että siellä on tarjolla semmoista, mistä me tykätään. Eli ettei me voida liikaa alkaa miettiä niinku vieraiden mieltymyksiä tai muuta, vaan sen pitää palvella niinku meitä. Ymmärrättekö, mitä mä tarkoitan? Joo. Niin itse tekemällä pystyy sitten varmistamaan senkin, että tulee oikeasti maistuvaa ja näin poispäin. Niin sekin on niinku siinä se suuri syy. En tiedä, jos mulla on katsojissa semmosia, jotka on mennyt naimisiin joskus ja pitänyt siis juhlat ja näin, niin olisi tosi kiva niinku kuulla just teidän budjetteja ja miten se sitten toteutui loppuviimeksi. Oliko suuret juhlat, kuinka monta vierasta suurin piirtein ja näin, niin olisi mukava kuulla kokemuksia. Heittäkää kommenttiin. Joo. Myslidon. Brow. No niin, täällä alkoi hulinat ja hölinät ja veitsi flying toilet. Näin. Lentävä pytty. Hulinat sun muut, kello lähenee 6. Joten tässä vaiheessa on enemmän kuin aiheellista sanoa kaikille, että oikein mukavaa viikonloppua. Nauttikaa kesästä, vaikka se nyt on toi säätila vähän vaihteleva. Täälläkin on nyt yhtäkkiä taas synkkää ja varmaan sataa vettä kohta kaatamalla. Vähän veikkaan näin. Kiitos, kun olit mukana tällä videolla. Nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka!